Joo, tosiaan tervetuloa tänne meidän laboratorioon. Täällä me ollaan testailtu vaikka minkälaisia autoja. Joo, Word. Mennäänpä kurkistaa. Mitäs täältä löytyy? Meiltä löytyy täältä tämmönen virtaviivainen auto. Tää käy aivan jokaiseen tarkoitukseen. Täällä on meillä startteri, eikä tulehan tänne. Okei, man. Meillä on tämmönen push to start täällä, ei mitään leikkiavaimia tarvii tällaisen nopea. Joo, noin. Yeah. Siellä. Täällä on konepeli alle tuon puolella kurkista. Siellä ratti kalibroitu entä mikä. Täältä otetaan ilmaa tänne meidän moottorille. Eihän tää tosiaan tällaiset tehopelit niin toimi, jos ei saa ilmaa. Ja täällä on kisanumerot ja merkit ja kaikkia. Tässä meillä on tällainen turbo niinku. Remmiahdin. Mikä? Remmiahdin. Remmiahdin, just näin. Ihan totta. Ei ehkä näytä kovin virtaviivaiselle, mutta siitä tulee teho niin hyvin, että se ei haittaa. Ja no, muutenhan tässä on koko ajan niinku ollut virtaviivaisuus mielessä. Juu, tosiaan kun puhuttiin tästä virtaviivaisuudesta, niin se on oikeesti, tää on virtaviivainen. Tää tulee todella tasaisesti koko matkan. Ainut on tämä tehon lisääjä tässä. Siellä siis tässä ei ole ilmanvastusta ollenkaan. Mutta täällä sitten. Ihan vaan sen takia, että tää ei lähtisi lentoon. Meillä on täällä tämmönen spoiler. Se pitää tää auton maassa. Muutenhan tää lähtisi lentoon. Tää on oikeesti nopea. Ja sitten täällä on meillä tämä hieromatuoli pitempiä ajoja varten. Se kaikki tietää miten mukavaa on. Muutenkin hieromatuoli. Ja sitten meillä tämmöisissä pitemmissä ajoissa. 3 tuntia, 24 tuntia. Ei ole niinku mitään tällä ajelena. Tules poika tähän. Okei. On muuten mukava istua. Kyllä kun saa säädet penkkiin, niin ei mitään. Sitten no me täällä labrassa ei pellelle turvallisuuden kanssa. Me tykätään turvallisesta. Kyllä. No, meillä hanskat on pakko olla. Ei siis. Pienentää ilmanvastusta. On hyvä. Sitten jos tykkään tällaisesta GTA-maisesta ajotyylistä, niin meillä on pistoolista varten. Tuolta laitetaan tulemaan. Kiristellään kaikki. Mä en ite tykkää tästä, niin mä vaan ajan ilmaista. Oho. Joo, just tällaisia tilanteita varten mulla on tää kypärä päässä. 47 GTA. Auto meni 100% rikki. No, tämän takia mä oon näissä labrahommissa. Tosiaan meillä on tällainen mittarista, se on uusinta teknologiaa. Täällä on ahtimen paine, kierrosmittari. Se toimii, se ei oo jumiutunut siihen. Nopeus näkyy, polttoaine. Täällä on tällaisia switchejä sitten, jotka on vähän rikkiä. No radio on kanssa kätevä, se ei toimi, mutta se on siellä. Tosiaan sitten, meillä on jos tietokonepeleistä tykkää, niin täällä saa kaikki näppäimistä täällä ihan kädenluotavilla. Tästä pystyy helposti tekemään tällaisen kodin viihdekkeessä. Haluatko tulla tsiikaa, että tämä mun jalkatilaa täällä on uusimpia innovaatioita käytetty. Mä painan sulle vähän valoa sinne, niin sinne on rengasta laitettu pitämään polkimia ylhäällä. On muuten erittäin hyvä. Tää on siis ihan täysin suomalaista käsityötä. On muuten hyvä ja suomalainen. Ja tosiaan täällä takaboksissa meillä on sitä ei nyt enää saa auki, mutta mä lisään tähän loppuun sellaisia kuvia lisäiden loppuun, niin näkyy sielläkin selkänojassa hyvät renkaat. Ja tosiaan kun
ajelee niitä 24 tunnin ajoja, niin täältä vaan Shiatsu-hieronnat täysyyden, niin kyllä on hyvä. Ja vähän kun penkkiin laittaa tärinää, niin kyllä siis tää tekee tästä ajamisesta nautintoa.